Se niin kuin mitä mä ostan kaupassa.
kiinnittänyt huomioon siihen, että mitä mä sanon, että mistä mä tykkään ja muuta, niin sit sieltä tulee semmosia juttuja. Mut nyt nää sukat, nyt on niinku, sit se, mä oon pakko näyttää. Katsokaa. Siis nää on ihan uskomattomat nää sukat. Siis ihan mielettömät. Ja tää väriskaala, se on ihan minä. Mä rakastan tällaisia niinkun sateenkaaren värejä, kirkkaimpia mahdollisia värejä mitä on. Ja täällä on sydämiä tässä rivissä. Ja nuo näyttää vähän tähdiltä tuossa rivissä. Ja mä oon aikaisemminkin, hän on tehnyt mulle tosi aikaisemminkin ne sukat, niin mä silloin jo ihastelin tätä, että miten voi olla näin siisti käsiala. Et jotenkin niinku kaikki, joka ainut silmukka on niinku niin nätisti paikoillaan. Ja täällä on tällainen kiristysvarsi. Oi Kirsi, sä et tiedä, miten hyvä mieli mulle näistä tulee. Nää on aivan mielettömän hienot. Näitä siis niinku voisit tehdä työksesi. Mä en tiedä, että elääkö kukaan neulomisella. Varmaan jotkut, jotka neuloo jotain mielettömiä tämmösiä, niitä tämmösiä villapaitoja, mitä ne norjalaisvillapaitoja. Mutta wow. Vitsi, mä arvostan tämmöstä käsityötä. Aivan kerta kaikkiaan oikeeta. Ja sit se ajatus niinku siitä, että aina kun nää on mulla jalassa, niin Kirsi käy myös mulla mielessä. Että sitten täältä lähtee aina singaltaa semmonen hyvän tuulinen ajatus sinne Kirsin suuntaan, kun mulla on nää päällä. Ja mä oon laittanut itse asiassa hänelle muutaman kuvankin niistä aikaisemmista sukista, kun ne on tuolla ollut mulla reissussa. Ja jotenkin ollut päällä, että täällä nämä ilahduttaa päivittäin. Ihan mahtavaa. Niin mä oon halunnut äänelle lähettää terveisiä, että täällä nää sun tekemät sukat vallottaa maailmaa ja pitää mun varpaat lämpöisen. Wow. Mä oon varmaan aikaisemmin kertonut teille, että mun mummo aina lähetti mulle villasukkia, kun mä olin pieni. Ja mä en koskaan mitenkään erityisesti osannut arvostaa niitä silloin, että ne oli vaan semmoinen asia, että no on mummulta tulee villasukkia. Mä en tiedä, tekikö hän ne itse vai ostiko hän ne jostain paikallisten mummukoiden myyjäisistä, mutta säännöllisesti niitä villasukkia sieltä aina tuli. Ja ei se ollut mikään niinku sellainen iso asia silloin, ne oli vaan villasukat. Mut sitten kun mummu ei enää ollutkaan, kukaan ei lähettänyt mulle enää villasukkia. Ja se oli pieni konkreettinen asia siitä semmosesta, että miten haluaa huolehtia toisesta, että kun minä ja mummo ei ole samalla paikkakunnalla, niin se halusi kuitenkin lähettää mulle villasukkia ja huolehtia siitä, että mulla on lämmin ja hyvä olla. Ja se oli yhtäkkiä sitä ihmistä enää ollut. Ja mä käytin ne mummon lähettämät villasukat aivan loppuun sillä, että siellä on niinku isot reijät siellä jalkapohjissa. Ja niinku, että niitä ei voinut enää paikata, se oli kulunut se lanka semmoiseksi hiutiksi. Ja sen jälkeen mä tajusin, että mun pitää hoitaa mun villasukkabisnekset itse. Ja aika usein mä oonkin tehnyt sillä lailla, että mä oon ostanut sit, kun mä oon nähnyt, että kun kirpparilla ihmiset välillä myy niitä niin kuin itse tehtyjä villasukkia ja muita, niin sit mä oon ostanut sitä sieltä esimerkiksi itselläni villasukkia ja lapsillekin sitten, koska meillä ei edelleenkään ole niin kuin meidän elämässä ihmistä, joka neulois villasukkia mun lapselle. Ja tää on jotenkin
siis mä en tiedä, miksi tekee mut niin surulliseksi, koska mun mielestä jotenkin tää villasukkien niin kuin ikiaikainen kiertokulku mummoilta lapsen lapsille, niin se on jotenkin pyhä. Niin sit kun sitä ei oo, niin se on vähän harmittavaa, että mä aina ostan villasukat lapsille sitten. Ja mä yritän löytää just tämmöset, joku on itse tehnyt, että niissä on tavallaan se rakkaus siellä piilossa sitten niinku, eikä ne on niinku koneellisesti tehty. Nää on mun mielestä niinku itse tehnyt jotenkin parempi laatuisia, ja tietenkin näihin liittyy myös se, että nää on niinku tosi hienoja. Ne tavallaan koneelliset villasukat, niin niistä puhuttu se tarina. Mut joo, tämmöset maailman hienoimmat villasukat. Nämä on kyllä oikeasti niin hienot, että mä voin käyttää näitä sillä lailla, tiedättekö, niin kuin tämä on nyt käyttänytkin, kun on ollut vähän viileä, niin mulla on sellaiset nilkkurimalliset saappaat, niin sit mä oon käyttänyt tämmösiä pitkiä villasukkia, että mä pidän niitä vähän niin kuin säärystyminä siinä. Niin nämä on niin hienot, että mä rupean käyttämään näitä sillä lailla, että nämä lähtee mulla käymään tuolla töissä myös. Toisin sanoen mä voin kertoa, että on olemassa tällainen oikea kirsi, joka osaa tehdä tällaisia, mitä mä en ikinä itse ole tehnyt, enkä osannut. Näillä tullaan siis ilahduttamaan televisioalalla vielä montaa ihmistä. Vitsi, miten siisti. Wow. Ja ylipäätänsä nyt, kun olen ollut vähän harmissani tämän polven takia, että kun mä en nyt vaikka ehkä niin kuin liikkuu sillä, kun mä niin kuin muuten normaalisti liikkuisin, niin mä kävin tänään pienellä kävelyllä pari kilometriä tuossa kävelin, ja ihan hyvin toi polvi sen tuntuu ottavan vastaan, ja tuolla on niin kaunis ruska tällä hetkellä tuolla ulkona, että menkää ihmeessä, ihmiset kävelee tuonne ulos ja jättäkää pois niin kuin muut häiriötekijät, että ei niin kuin pistä korviin edes välttämättä mitään musiikkia, vaan kuuntelee vaan sitä luontoa ja tai kuunteleva kirjaa tai jotenkin, että tuolla on niin hienoa ja niin kaunista, vähän niin kuin pyhä on toi luonto jotenkin tällä hetkellä, niin tuntuu, että itse mä ainakin kuuntelen siis tosi mielelläni vielä kirjaa, että en mitään niin kuin bam, but the jam, but beda, että upean näköistä on tuolla ulkona. Ja mä keräsin sieltä muutamia juttuja, eli lehtiä. Ja mä ajattelin, että mä näytän näitä myös tässä teille. Ensimmäisenä ikisuosikkini vaatera. Vaateran tää niinku lehtiväri on niinku aivan oikee. Vaaterat on niin kauniita syksyisin, kun tulee niinku kunnon ruska. Nyt vaan Helsingin seudun vaateroissa melkein kaikissa niin ne lehdet on sen tervateplataudin niin kuin kirjomia, että kaikki lehdet on täynnä semmosia mustia isoja niin kuin pyöränpaikan näköisiä jälkiä. Ja se on siis tervateplatauti, joka on levinnyt tänne Etelä-Suomeen vai kaikkiin vaateroihin. Ja mä oon aikoinaan siis joskus 20 vuotta sitten, kun mä olen koulussa, niin tehnyt siitä semmoisen esitelmän tai PowerPoint-esityksen siitä tervataplataudista. Ainoa, miten siitä pääsisi eroon, on se, että kaikki ne tervataplataudiset lehdet niin kerättäisiin ja poltettaisiin. Niin sitten se ei pääsisi niin leviämään. Mutta sehän ei ole siis mahdollista. Mutta upeat värit näissä syksyn lehdissä kyllä niin kuin on. Sitten, mikäs se tämä on? Onko tämä haapa? Ei tämä taida olla haapa, kun haapassa on vissiin vähän semmoinen pyöreämpi lehti. Kattokaa, maltavat siis ihan tämmöiset niin kuin tulen punaiset sävyt. Ja tosi hienosti näkee noi lehtiruodut. Miten toi väri on niinku muuttunut tossa. Ruodot on keltaiset. Toi lehti itsessä on tommonen kirkkaan punainen. Tässä on vähän tämmösiä niinku viininpunaisia tipsukoita. Nää tuntuu vielä kädessä sellaiset.
sellaisilta eläviltä, mutta kun ne tästä kuivuu, niin niistä tulee sellaiset ruskeat ja koppuraiset ja kovat niistä lehdistä. Sitten tästä mä en tiedä mikä tää on. Tää oli joku pensas. Ja tää on vähän tämmönen peemosen tuntunen, vähän nahkea tää lehti. Ja siellä oli paljon semmosia versioita, missä nää reunat oli ihan tällaset niinku tulenpunaiset, mut sit niissä oli kans tämmöstä mustaa ihme tipsukkaa tuolla reunoissa tommosta. Se oli kans joku tauti. Mut tää tuntuu tämmöset pehmeältä ja samettiseltä. Syksystä taas selvitään.